Eli moi, se on LP Sapa täällä taas. Sori pitkästä tauosta. Jo, tänään tulee vähän avausvideo ja sitten... tällaista videoa. Eli siis mennään suoraan videoon. Ensimmäisenä vaikka laitetaan toi yksisarvisen muna, koska siinä kestää 24 tuntia. Että se kuoriutuu, sitten sen pitää antaa olla sitten sen jälkeen siinä vielä siinä vedessä sitten kun se on kuoriutunut. Eli mennään suoraan, mä otan tän tausta jää, mutta otan nää pois. Ja siirrän kameraa ehkä vähän taaksepäin. Okei, nyt se tippuu tästä pöydältä, millä mä kuvaan. Sanotaan. Eli käs. Okei, mä siirrän sitä vähän yle. Eli siis se on aika. Joo. Ja mä otan tän tästä varovasti. Ei se lähde. Joo, täällä on vähän vettä kun mä kastelukannu, siellä on vettä. Kysy se kameran kanssa paikallaan. No, suhtoi. Se kelluu. Ei tän nyt. Sitten kun tää on nää. Sitten mä teen lisää videoa kun tää on kuoriutunut ja muuta. Tässä tulee sitten yksisarvinen täältä. Wii. Ei antaa sen vaan nyt olla täällä. Sellaista vähän aikaa. Ja se pysyy tälleen pystyssä. Jos siellä ei ole vettä. Eli osataan se sivuun. Vaikka näin. Ja sen jälkeen... laitetaan kamera taas. Vaikka tähän näin. Joo, tää on nyt aika surkeasti aseteltu, että jos kaatuu, niin sori. Koska mä laitan sen. Ja nyt avataan vaan tää slice-paketti. Tää maksoi 14 euroa. Taisi olla 14,90. 14 euroa jotain sinne päin, ei kun avaamaan. Joo, mä osaan avata nämä slice-paketit vähän paremmin kuin Lumiar niitä Sylvään ja Familias-paketteja. Käykää muuten tilaamassa LPS Lumiar. Aivan sama. Koska ei näissä tarvitse mitään ohjeita olla. Joo, sori kun te ette nyt näe, kun mä levitän paketin mahtavasti auki. Tai jos toi paketti leviisi johonkin 6 eri osaan. 6. Ja tästä saa kivan taustan. Kyllä kun se laitettiin sun päälle. Sillä ei ihmeesti vanha tausta. Mä kuvaan koko loppuvideo oikeesti tällä taustalla. Ja tossa on omenapuu tässä. Ylempänä tässä. Se ei näkyy aika huonosti. Joo, huonosti. Eli sitten otetaan nämä pois. Okei, sä saat taas kuvata. Pidä sitä tälleen, niin se... Mä osaan kyllä. Eli näin, nyt mä opetin kuvaajalle, että miten pitää kuvata. Jos sä vähän niin kuvaat nää sun videot eri tavalla, mitä mä kuvaisin. Hei, pidä siitä kaksinkäsi. Eli tällainen. Sitten otetaan noin loimet ja nämä. Viimeisenä. Varmaankin, koska mun siskolla on aika paljon vaikeuksia saada. Heppoli. Mikä ton nimi on? En mä tiedä. Ei ainakaan mikään, vaikka Anno. Joo, ton nimi on Anno. Ehdottakaa kommenteissa, että mikä ton hevosen nimi voisi olla, kun mä ei keksi. Oi, mikä loimi tää on?
Mä käyn kysymässä. Näytätkö kamera? Eli siis tää on kai sadeloimi. Ostakaa itse paketti, niin varmaan. Joo, ehdottakaa kommentissa siis tälle hevoselle nimen, se on tyttö. Ja nää on tällaiset kivat viininpunaiset. Ja mä laitan ne nyt tälle päälle.